Pisarat raiskaavat katua kuin teräksiset neulat. Sade on tyhjentänyt kadut ihmisistä. Vain 2 sielua seisoo tuon rakennuksen edustalla, tuijottaen sateeseen, tyhjä ilme kasvoillaan. Tyynen pinnan alla raivoaa myrsky. Vittu. Pakko saada eurosopperiin. Niinpä, vittu. Riippuvuus kalvaa mieltä kuin nälkäinen koira luuta. Heidän ja tavoitteensa välissä on vain yksi este. Vittu mikä horoku antoi meille porttarit. Niinpä vittu. Mutta tuo este on liian suuri ylitettäväksi. Liian suuri jopa heille kahdelle. Tosin. Nyt mä tiedän kenelle ei oo porttareita. Lainaa kännys mun saldoon kiinni. On eräs, jolle tuo este ei ole mitään. Hänen kokemustensa rinnalla tämä haaste on kuin kärpäsen tappaminen. Hän ei pelkää tuota haastetta. Hän ei pelkää mitään. Hän on. Sori kun kesti. Mulla on ihan karmea krapula kun pöllin mutsilta puolikkaan siideri. Jonne! Elokuvateattereissa. Joskus.